Niin. Huomenta kaikille meidänkin puolesta ja kiitos, että ollaan saatu tänne tulla esittelemään näitä meidän tutkimustuloksia. Eli mun nimi on Anna Nikupeteri ja työskentelen tutkijana Lapin yliopistossa sosiaalityön oppiaineissa. Huomenta kaikille. Minä olen Lauri Lantela ja työskentelen Lapin yliopistossa yliopisto-opettajana kasvatustieteiden tiedekunnassa. Ja me ollaan tosiaan tehty osana Lapin LAPE-hanketta tutkimusta tuolla Lapin yliopistossa. Ja tämä esityksen nimi on Lasten, nuorten ja perheiden osallisuus monitoimijaisessa yhteistyössä. Ja eilen saatiin kuulla näitä eri maakuntien kehittämishankkeita ja pilotteja ja niitä erilaisia helmiä. Ja kyllä niin kun me katsotaan tämän tutkimuksen näkökulmasta, niin ne on ollut ihan oikein suuntaisia, mitä siellä maakunnissa on tehty. Ja me ollaan tehty ihan samanlaisia havaintoja myös tämän meidän tutkimuksen kautta liittyen lasten, nuorten ja perheiden osallisuuden vahvistamiseen ja lisäämiseen ja sitten palveluiden kehittämiseen liittyen. Joo. Eli meillä on tässä taustalla Lapin yliopistossa ollut tämmöinen monitieteinen tutkijatiimi. Eli tässä on ollut mukana sosiaalityön oppiaine, kasvatustiede ja hallintotiede. Tämä on kyllä osoittautunut tosi hyväksi kombinaatioksi, kun ajatellaan näitä lapsi- ja perhepalveluiden kehittämistä. Ja meillä on ollut meille itsellemmekin tosi paljon hyötyä siitä, että me ollaan tultu vähän eri tulokulmista näiden lasten ja perheiden palveluiden kehittämiseen ja tähän osallisuuden kysymykseen. Vastuututkijana tässä on Laitisen Meri ja sosiaalityön professori. Joo, tässä vähän seuraavassa diassa niin, näistä meidän tutkimuksen lähtökohdista, eli osallisuus ja monitoimisuus on tietysti kaikille tuttuja käsitteitä. Tässä kuitenkin pikkasen niitä avataan alussa. Eli osallisuus ollaan käsitetty näin, että se on niin kuin tätä arjen osallisuutta, sosiaalista osallisuutta, joka kattaa eri elämän osa-alueita ja osallisuutta arjen toiminnoissa ja yhteisöissä. Ja sitten tullaan tuohon palveluosallisuuteen, niin ajatellaan, että se arjen osallisuus on edellytys tälle palveluosallisuudelle. Ja jos nyt ajatellaan vaikka nuoria, niin nuoret saa sieltä arjesta sellaisia voimavaroja, millä he pystyvät sitten osallistumaan palvelujen kehittämiseen. Ja palveluosallisuus määritellään niin, että se on lapsen ja nuoren ja vanhemman kokemustiedon huomioimista. Sitä, että on mahdollisuus osallistua omien palveluprosessien suunnitteluun ja toteuttamiseen ja arviointiin. Ja tietysti tämä osallisuus, ajatellaan, että se lisää sitä hyvinvointia ja sitten esimerkiksi lapsilla ja nuorilla niin mahdollistaa sellaisten niin kuin henkilökohtaisten taitojen kehittämisen ja sellaisten taitojen, millä pystyy sitten osallistumaan. Ja tämä monitoimijainen yhteistyö, niin ajatellaan, että se perustuu siihen, että tietoa jaetaan ja asiantuntijuutta jaetaan. Lapset ja heidän vanhemmat on toimijoita ammattilaisten ja päätöksentekijöiden rinnalla ja sillä tavalla myös keskeisiä tämmöisiä tiedontuotannon kumppaneita. Ja monitoimisuuden edellytyksenä on se, että ammattilaiset yhdistää tämän asiantuntijuuteensa ja sillä tavalla mahdollistaa tämän yhteistyön. No niin, mennäänpä eteenpäin. Eli mistä me ollaan oltu tässä meidän tutkimuskokonaisuudessa kiinnostuneita? Niin tuossa on turkoosilla värillä ylhäällä niin tuo meidän tuommoinen niin johtokysymys, mitä me ollaan lähdetty selvittämään. Eli mitä lapsi- ja perhelähtöiselle tiedolle perustuva sektorirajat ylittävä monitoimijainen yhteistyö ja sen johtaminen edellyttävät? Ja keskeisiä käsitteitä, niin kuin Lauri tuossa esittelikin, on ollut tämä tieto, osallisuus ja monitoimijainen yhteistyö. Ja me ollaan lähestytty näitä käsitteitä ja näihin liittyviä kysymyksiä sitten vähän eri toimijoiden näkökulmasta. Eli me ollaan kerätty aineistoa lapsilta, nuorilta ja vanhemmilta ja sitten myös toisesta näkökulmasta, eli ammattilaisilta, esimiehiltä ja johtajilta. Ja se, että mistä me ollaan, jos lähdetään ensin lasten, nuorten ja perheiden näkökulmaa avaamaan, niin mistä me ollaan oltu kiinnostuneita? Me ollaan oltu kiinnostuneita siitä, että millaisia kokemuksia lapsilla ja nuorilla ja perheillä, vanhemmilla on palveluiden toimivuudesta ja eri ammattilaisten kanssa työskentelystä. Millaisia kokemuksia heillä on siinä omasta niin kuin roolista asiakkaana, mutta myös sitten tämmöisinä vaikuttajina ja palveluiden kehittäjinä. Ja millaisia toiveita heillä on nyt näille LAPE-palveluiden kehittämiselle.
Sitten puolestaan ammattilaisten, esimiesten ja johtajien näkökulmasta me ollaan oltu kiinnostuneita siitä, että miten nämä ammattilaiset johtajat kokee nyt sen, että miten he käyttää lasten, nuorten ja perheiden kokemustietoa siinä omassa työssään, mikä rooli sillä tiedolla on. Ja miten ammattilaiset kokee, niin ihan tavallaan ruohonjuuritason ammattilaiset, mutta myös ihan siellä eri johtamisen, esimiesten ja johtavien viranhaltijoiden tasolla, niin miten ne kokee sen oman moniammatillisen sektorirajat ylittävän yhteistyön. Ja lisäksi ollaan oltu kiinnostuneita ammattilaisten näkökulmasta siitä, että mitä nämä työntekijät ajattelee siitä, että mitä tämmöinen asiakkaita osallistava monitoimijainen yhteistyö ja sen johtaminen edellyttää. Ja lisäksi tuo perhekeskustoimintamalli, koska se on ollut niin keskeinen osa kuitenkin tuota Lapin kehittämishanketta, niin sitä keskusteltiin myös sitten näiden ammattilaisten kanssa. Joo, me kerättiin tässä tutkimuksessa runsaasti ja monipuolisesti niin kuin erilaista aineistoa. Tuolla on aineisto kuvattu. Niin kuin Anna tuossa kertoi, niin siinä oli lähtökohtana tämmöinen lapsi- ja perhelähtöinen tieto. Siitä oltiin kiinnostuneita. Sitten lähdettiin miettimään, että mitä se tarkoittaa minkäkin tutkimusjoukon ja tieteenalan näkökulmasta. Siellä oikealla on kuvattu ne aineistot ja siellä on 4 erilaista laadullista aineistoa. Siellä on asiakkaiden aineisto, tarkoitetaan kehittäjäasiakkaita. Ja sitten seuraavaksi ylhäältä päin katsottuna niin on tämä aineisto, mikä oli kaikkein hauskinta kerätä, eli 5-6-vuotiaiden päiväkotiryhmäaineisto. Sillä puhuttiin paljon osallisuudesta, mutta myös monista muista asioista. Ja sitten 4-5-luokkalaisten haastatteluaineistot. Sitten tullaan näihin määrällisiin aineistoihin tuolla alalla, eli tämmöiset kyselyt tehtiin, vanhempien hyvinvointi- ja osallisuuskysely ja nuorten hyvinvointi- ja osallisuuskysely. Niissä oli vastaajia 273 tuossa vanhempien kyselyssä ja nuorten hyvinvointikyselyssä oli 440. Jäi välistä sanomatta tuo ammattilaisten haastatteluaineisto. Ja nyt tässä esityksessä niin puhutaan erityisesti sitten näistä 3 alimmaisesta aineistosta, eli niitä me ollaan nyt ehditty vähän enemmän sitten analysoimaan. Eli siirrytään nyt tähän nuorten kyselyyn liittyen, eli jos kiitos viittit laittaa tämmöisiä esitteitä kiertämään tai tiedote, eli ollaan siihen koottu tämmöisiä keskeisiä havaintoja, tuloksia tästä kyselystä liittyen erityisesti tähän osallisuuteen ja vaikuttamisen teemaan. Joo. Eli kysely toteutettiin yhteistyössä Pohjois-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksen eli POSKEN kanssa. Heidän kautta saatiin muun muassa laajasti kommentteja ja ehdotuksia tähän kyselyn sisältöön. Siellä oli järjestöjä mukana muun muassa sitten muodostamassa näitä sisältöjä. Ja tosiaan 9-luokkalaiset nuoret oli vastaajina. Ja 440 vastausta saatiin. Ikäluokkaan suhteutettuna ihan hyvä, että tuolla noin 1/4 ehkä koko ikäluokasta on tuo lukumäärä. Ja Lapissa, kun noin 20 kuntaa taitaa olla, niin siellä 2 kuntaa oli sillä, että eivät kerenneet tähän kyselyyn mukaan, mutta lopuista kunnista tuli sitten vähintään se 1 koulu mukaan. Ja nämä kyselyn teemat, mitkä näkyy tuolla diassa, niin ne johdettiin kirjallisuuden ja aikaisempien kyselyjen pohjalta. Siellä oli monenlaisia kyselyjä, mitä käytiin läpi, ulkomaisia ja sitten kotimaisia ja paikallisia kyselyjä, ihan semmoisia, mitä on tuolla Lapissa tehty. Päädyttiin semmoisiin teemoihin kuin osallisuus ja vaikuttaminen, arjen sujuvuus ja koulunkäynti, perhe- ja kaverisuhteet, hyvinvointi, vapaa-aika ja harrastukset. Ja sitten nämä teemat edelleen jakautuu. Esimerkiksi tuo perheen teema niin jakautuu perheen ilmapiiriin ja vanhemmuuteen muun muassa. Nyt mitä näitä tuloksia katsotaan tässä ja mitä siellä on, niin on lähinnä semmoisia, mitkä on niin kuin osallisuuden kannalta suoraan relevantteja.
Muuten ollaan myös analysoitu ja tässä mitä käydään on tämmöistä kuvailevaa analyysiä, prosenttia ja muuta, mutta ollaan muutakin sitten tehty ja sitten niistä myöhemmin tulee julkaisuja. Ja laitettiin tosiaan tämä tiedote kiertämään, niitä taisi olla 50 kappaletta, en ole ihan varma, että riittikö kaikille, mutta tuossa on myös linkki siihen, mistä pääsee tuohon sähköiseen tiedotteeseen. Eli tässä seuraavassa diassa on tuotu muutama nosto, eli meidän kyselyssä näytti siltä, että noin 40% nuorista saa melko huonosti vaikuttamismahdollisuuksia tai kannustusta osallistumiseen tai tietoa siitä, miten nuorille suunnattuja palveluja kehitetään tai miten niihin osallistutaan. Ja edelleen noin 40% kokee, että nuorten asiantuntijuutta palveluiden kehittämisessä hyödyntää liian vähän. Nyt sitten taas toisaalta kolmanneksella nuorista on halua vaikuttaa palveluihin ja viidesosalla on myös voimavaroja ja aikaa heidän arvionsa mukaan osallistua palveluiden kehittämiseen. Eli nuoret on tärkeä voimavara tämän tuloksen mukaan ja siellä on paljon sitä potentiaalia. Ja siellä lopussa on vielä tämmöinen nosto tämmöistä avoimesta kysymyksiä. Meidän kyselyssä oli myös monia tämmöisiä avoimia kenttiä, niin siellä kysyttiin vähän, että miten nuoret haluaa osallistua ja mihin palveluiden kehittämiseen nuoret haluaa osallistua, niin sieltä aika selkeästi tuli sellainen, että se on sellaista niin kuin projektityyppistä osallistumista, mihin nuoret haluaa lähteä mukaan. Että he haluaa olla kehittämässä jotain tapahtumaa tai jotain uutta, vaikkapa liikuntaan liittyvää harrastustoimintaa tai muuta, mutta siellä ei juurikaan tullut semmoista, että haluaa niin kuin sitoutua pidemmäksi aikaa. Ja tosiaan kaikki nuoret oikeastaan sanoi sitä, että he haluaa osallistua niin kuin nuorten palveluiden kehittämiseen nimenomaan, vaikka siinä kysyttiin ihan yleisesti, että mihin palveluiden kehittämiseen haluaa osallistua. Ja noin aika puhuttelevia nuo luvut, että noin aika suuria, kun ajatellaan, että vajaa 40% nuorista saa harvoin tai ei juuri koskaan tietoa siitä, miten nuorille suunnattuja palveluita kehitetään. Mutta toisaalta sitten on paljon myös heitä, joilla olisi aikaa ja voimavaroja osallistua palveluiden kehittämiseen. Eli tavallaan se tiedottamisen tarve, että miten nuoret voivat olla osallisina, niin siinä on kehittämisen varaa. Tähän seuraavaan diaan nostettiin sitten muutama asia koulusta. Koulusta kysyttiin erikseen. Sillä on tietysti keskeinen merkitys tässä LAPEen kehittämistyössä ollut koulullakin. Se, mikä sieltä tuli selkeästi esiin, on se, että nuorten luottamus sitä koulua kohtaan on korkea. Ja nuoret kokee sen hyvin keskeisenä semmoisen arjen ympäristönä. Eli kun esimerkiksi kysyttiin nuorilta tai kokemuksia siitä kuulluksi tulemisesta niin eri palveluissa, niin siellä tuli tosi paljon niin kuin kouluun liittyviä vastauksia. Ja sitten meillä oli kaikkien näiden teemojen jälkeen, vaikkapa se perheen ilmapiiri tai kaverisuhteet, niin oli aina tämmöinen kysymys, että mitäpä jos sulla olisi joku ongelma tai haaste tässä osa-alueella, että kenen kanssa lähtisi tätä selvittämään. Se oli paljon muitakin vastauksia, mutta selkeästi kuitenkin eniten tuli kouluun liittyen vastauksia, eli niin kuin koulun aikuiset oli niitä, kehen nuoret sitten haluaisi tukeutua näissä tilanteissa. Ja sitten kysyttiin myös sitä, että koulun kehittämiseen liittyen, että ketä aikuisia nuoret toivoisi sinne kouluun ja miten koulua voisi enemmän tukea niin kuin hyvinvointia osallisuutta tai kehittää enemmän hyvinvointia osallisuutta tukevaksi, niin siellä toivottiin nuoriso-ohjaajaa, vapaa-ajan ohjaajaa, näiden läsnäoloa kouluun. Se oli ehkä niin kuin semmoinen, mikä sai eniten näitä mainintoja, mutta sitten tuli paljon muutakin, eli sinne toivottiin jotain tämmöistä niin kuin harrastusohjaajaa muitakin aikuisia paljon mainittiin. Siirrytäänpä nyt siihen vanhempien ja huoltajien kyselyyn, ja jos taas voisi saada niitä esitteitä kiertämään, eli samantyyppinen
Hyvä, kiitos. Joo. Eli toinen tiedote koskee tätä kyselyä. Eli periaatteet on ollut tässä tämän kyselyn toteuttamisessa samat, ja ajankohta oli suurin piirtein sama kuin tämä, kun tuo nuorten kysely toteutettiin. Tässä oli tosiaan vastaajia 273. Tämä kysely lähetettiin näiden lappilaisten koulujen Wilman kautta, sairaanhoitopiirien kautta ja sitten kaikkien lappilaisten kuntien viestintävastaaville. Ja heille annettiin ohjeistus, että voivat välittää tätä kyselyä eteenpäin kuntien nettisivuille ja tämmöisille keskeisille tahoille, mitä kautta voitaisiin tavoittaa mahdollisimman hyvin näitä kuntien vanhempia, esimerkiksi päiväkotien kautta. Muutoin teemat tässä kyselyssä oli samat kuin nuorten kyselyssä, paitsi tässä oli tuo parisuhde ja erotilanne, tämmöinen yksi erilainen teema. Erotilanne oli myös nuorten kyselyssä. Joo. Joo. Ja tuossa on taas tuo linkki sinne kyselyyn, että myös etäosallistujat pääsee sitä kautta tuon kyselyn tuommoisiin keskeisiin havaintoihin liittyen nimenomaan tähän osallisuuteen ja vaikuttamiseen. No täältä taas jotain tämmöisiä nostoja, mitkä niin kuin meidän näkökulmasta on jotenkin keskeisiä ja puhuttelevia. Jos ajatellaan näiden vanhempien tai huoltajien palvelukokemuksia, niin joka neljännes on kokenut, että sitä omaa tarvetta ei ole ymmärretty, kun on lähdetty hakemaan apua ja tukea. Joka viides, että sitä lapsen tarvetta ei ole ymmärretty, kun on lähdetty hakemaan siihen lapsen asiaan apua. Vajaan neljännes kertoo siitä, että ammattilaisten työskentelytavat ei ole mahdollistanut sitä osallisuutta omassa tai siinä lapsen asiassa. Ja lisäksi 31% vastaajista kokee, että ongelmat auttavien tahojen välisessä yhteistyössä on estänyt sitä avunsaatia siinä omassa asiassa vähintään jonkin verran. Ja 30% on kokenut, ettei ole saanut riittävästi tietoa, että miten se oma asia oikein etenee sitten näiden eri auttavien tahojen välillä. Ja nämäkin oikeastaan viestii sitten ihan siitä, että edelleen meillä on kehittämisen tarvetta siinä, että miten nämä lapset, nuoret ja perheet voisivat tulla paremmin kuulluiksi, kun he lähtevät hakemaan apua ja tukea ja siinä ylipäätänsä siinä niin omassa asiakasprosessissaan. Mutta myös sitten siitä, että mitä se monitoimija sieltä yhteistyöltä edellytetään. Että on tärkeää, että ammattilaiset kehittää sitten edelleen sitä heidän keskinäistä yhteistyötä, mutta myös, että siitä tiedotetaan, miten se kunkin asiakkaan prosessi etenee sitten näissä erilaisissa palveluissa, niin kyllä se on tärkeää edelleen kehittää sitä tiedottamista myös sitten asiakkaiden suuntaan. Ja tuohon on sitten koottu avovastauksessa tämmöisiä keskeisiä teemoja liittyen näihin palvelukokemuksiin, ja kyllä sieltä nousee, että näiden perheiden avun ja tuen tarpeiden kohtaamista edistäisi, että ne kohdattaisiin perheet entistä ennakkoluulottomammin, etsittäisiin yhdessä ratkaisuja niiden perheiden ongelmiin ja myös kohdattaisiin perheet yksilöllisesti ja huomioitaisiin koko perheen kokonaistilanne. No sitten palveluiden kehittämisen näkökulmasta, niin 60% vastaajista on ainakin toisinaan aikaa ja halua osallistua palveluiden kehittämiseen. Tämä on aika iso semmoinen voimavara, mikä meillä esimerkiksi Lapissa on. Että kyllä siellä on paljon vanhempia, jotka voisivat olla semmoisia potentiaalisia palveluiden kehittäjiä, ja heillä voisi olla halua osallistua tähän yhteiseen työhön. Ja sitten kysyttiin myös tämmöisiä mieluisimpia osallistumistapoja, niin sieltä sai eniten ääniä tuohon kyselyihin osallistuminen, mutta sitten kyllä sai myös nuo tämmöiset enemmän dialogisemmat osallistumistavat, esimerkiksi keskustelutilaisuudet, esimerkiksi joku kehittäjä, asiakas, joku tämmöiset kahvilat tai joku tämmöiset asiakasraatityyppiset. Ja Lapen näkökulmasta ja erityisesti tämän perhekeskustoimintamallin kehittämisen näkökulmasta on myös kiinnostavaa tuo, että 80% vastaajista kokee sen tärkeäksi, että ne perheille suunnatut palvelut olisivat saatavilla yhdestä paikasta. Eli kyllä tälle perhekeskusten kehittämiselle niin sille on tarvetta, ja sitä kehittämistyötä kannattaa siis ehdottomasti tehdä. No, tuohon on taas otettu avovastauksista muutamia vanhempien lainauksia, ja jos tästä vähän tiivistä, että mikä näitä ehkä se keskeinen sanoma on, niin tuo heti ensimmäinen aineistote, ja miten se alkaa, eli asenteiden muuttaminen. Ja tästähän puhuttiin jo heti eilen aamulla aloituksessa. Eli on tärkeää, että ammattilaiset muuttaa niitä asenteita suhteessa niin kuin asiakkaisille, eli nähdään se jotenkin se perheen ja yksilön elämäntilanne kokonaisuutena. Ja myös, että ammattilaiset näkee myös sen oman niin kuin sen asiantuntijuus jotenkin ehkä vähän avoimemmin, ja että mikä voi sitten mahdollistaa sen yhteistyön muiden ammattilaisten kanssa. Ja täytyy olla selkeät toimintamallit ja yhteistyökuviot
tälle ammattilaisten väliselle yhteistyölle. Sitten tuli myös ihan esille näissä vastauksissa tämä kansalaisten tai kuntalaisten suhde tähän kunnalliseen päätöksentekoon, eli siinä tarvitaan edelleen semmoista aktiivisempaa tiedottamista, että miten kuntalaiset voisivat osallistua paremmin palveluiden kehittämiseen ja siihen kunnallispolitiikkaan. Sanotaan vielä sen verran, että näissä vanhempien avovastauksissa, että niitä tuli tosi runsaasti. Että selkeästi vanhemmat, jotka halusivat osallistua kyselyyn, niin heillä oli paljon sanottavaa näistä asioista. Kyllä, ja sitten siirrytään näisten kyselyistä niin tähän esimiesten ja johtajien haastatteluun. Ja tämä on semmoinen toinen keskeinen teema, mitä mulla on nyt ehitty syvemmin penkomaan sieltä aineistosta. Eli meillä on ollut siinä kolme tapauskuntaa, jotka edustaa tämmöisiä pieniä ja keskisuuria lappilaisia kuntia, ja on haastateltu yhteensä 18 johtavaa viranhaltijaa tai esimiestä, jotka on toiminut eri sektoreilla näissä kunnissa. Eli on haettu tätä monitoimijaista yhteistyötä myös näiden haastatteluiden kautta, ja vähän erilaisia tulokulmia siihen työskentelyyn. Ja siinä meillä on ollut kiinnostuksen kohteena tuo tieto monitoimijassa yhteistyössä, että mitä se, niin kuin se asiakkaiden, lasten, nuorten ja perheiden tieto, mutta myös se ammattilaisten ja johtajien tieto tarkoittaa näiden palveluiden kehittämisessä ja osallisuuden lisäämisessä. Keskeinen viesti näiden esimiesten ja johtajien haastatteluista on se, että on johtamisella voidaan vahvistaa sitä osallisuutta, ja tämä tuli mun mielestä eilen monissa puheenvuoroissa myös esille. Sillä on tosi keskeinen merkitys. Ja on tärkeää kiinnittää huomiota siihen asiakkaiden kokemustiedon keräämiseen ja jalostamiseen, mutta sitten myös sen hyödyntämiseen. Ja sitä asiakkaiden tietoa ei selkeästikään vielä kyetä riittävästi hyödyntämään. Eli siinä tarvitaan edelleen kehittämistä, ja johtamisella on siinä tärkeä merkitys, että siitä saadaan systemaattista toimintaa ja että se tieto tulee hyödynnetyksi. Joo, tähän loppuun on koottu tämmöisiä keskeisiä osallisuuden edellytyksiä. Niistä varmaan aika lyhyesti tässä enää vähän aikaa jäljellä. Eli tässä nyt ensinnäkin tämä kuvio niin on varmaan vielä semmoinen vähän kehittyvä kuvio, että siinä nyt ei välttämättä nämä suhteet ja muut ole valmiiksi loppuun ajateltuja, mutta siihen on kuitenkin koottu tähän kuvioon nämä elementit, mitä näistä tutkimuksista nousee meillä. Ensimmäisenä mainitaan vaikka tuo tieto tuolla ylällä, siitä äsken olikin jo puhetta, mutta se tulee näissä kaikissa eri aineistossa esille tiedon saannin ja tiedon kulun ja tiedottamisen näkökulmista. Eli perheet kokee tärkeäksi, että he saa tietoa palveluista ja osallistumisen ja vaikuttamisen mahdollisuuksista. Ja tähän tarvitaan erilaisia tiedottamisen tapoja ja kanavia. Se näkyy niissä vanhempien vastauksissa muun muassa. Ja tällä tavalla sitten tieto tavoittaa mahdollisimman hyvin eri ikäiset ja eri elämäntilanteissa olevat lapset ja nuoret ja perheet. Ja jos eri näkökulmasta ajatellaan sitä ammattilaisten puolta, niin ammattilaisten välinen tiedonkulku, sen sujuvuus, joka edistää perheen hyväksi toimimista ja vastaa näihin perheen osallisuuden haasteisiin. Ja tähän liittyy tähän tietoisten osallistumisen väylät. Eli on tärkeää, että mahdollistetaan erilaisia osallistumisen väyliä. Että on näitä epävirallisia kyselyitä, tai epävirallisia virallisia, eli epävirallisia viitataan ehkä tämmöisiin spontaaneihin keskusteluihin, mitä voi tulla esimerkiksi lasten arjessa, päiväkodissa ja kouluissa, mutta myös sitten ihan tämmöisiä virallisia järjestettyjä vaikka asiakaskahviloita. Ja on tärkeää säilyttää myös nuo anonyymit osallistumisen mahdollisuudet. Sitten kolmas teema, mikä nousee keskeisesti näistä aineistosta, on tuo kannustaminen. Ja sillä niin kuin ehkä erityisesti se, että se on molemmin puoleista kannustamista. Sekä ammattilaiset, johtajat, esimiehet voivat kannustaa niitä asiakkaita, mutta myös asiakkaat voivat kannustaa niitä ammattilaisia. Eli vähän niin kuin tulemaan astumaan ulos siitä omasta asiantuntijaroolistaan ja ottamaan ehkä avoimemmin vastaan myös sitä asiakkaiden erilaista tietoa. Ja perhelähtöisyys tuli myös jo tuossa esille, eli tarvitaan semmoista yksilökohtaista kohtaamista, perheen sen niin kuin kokonaisuuden huomioimista. Ja kuten kokemusasiantuntija eilen aamulla toi esille, niin että vaikka perheenjäsenistä yksi oireilee, niin yleensä se koko perhe tarvitsee sitten myös jonkinlaista tukea, tai ainakin se on otettava huomioon. Ja ehkä näitä osallisuuden edellytyksiä sitten kehystää tämmöinen niin kuin kohtaamisen ja yhdenvertaisuuden tärkeys. Eli on tasavertaiset mahdollisuudet siihen, jokaisella siihen osallistumiseen maantieteellisestä sijainnista tai kulttuurista riippumatta.
ja kohtaaminen on tärkeää, että semmoista kuuntelevaa ja läsnä olevaa kohtaamista kaipaavat nämä eri informantit näissä meidän aineistoissa. No tähän ollaan loppuun koottu ihan tämmöisiä ehkä kysymyksiä, mitä me ollaan jääty pohtimaan. Että miten nuo kyselykin toi esiin, niin meillä on iso voimavara siellä käytössä, esimerkiksi nyt Lapissa, että miten me saadaan se voimavara käyttöön. Eli siellä on nuoria ja vanhempia, jotka on kiinnostuneita osallistumaan palveluiden kehittämiseen. Ja sitten ollaan mietitty, miten tämmöisiä lasten, nuorten ja perheiden arjen ympäristöjä, kuten päiväkoti ja koulua, voitaisiin vielä enemmän hyödyntää tässä osallisuudessa ja palveluiden kehittämisessä, ja miten ne toimii tämmöisenä tiedon tuottamisen paikkoina. No sitten ollaan pohdittu myös tuota asiantuntijuksen verkostoitumista tulevaisuudessa, ja myös katsottu meitä itseämme kriittisesti, eli missä vaiheessa tämmöinen monitoimijainen yhteistyö opitaan. Että tavallaan meille koulutuksellekin kysymys, että tulisi lisätä sitä monitoimijaista yhteistyötä jo koulutuksen aikana. Ja lopuksi tuo, että tuommoinen osallisuuden juurruttaminen vieläkin vahvemmaksi osaksi ja tämmöiseksi niin kuin eettiseksi periaatteeksi näiden palveluiden kehittämiseen. Mutta siinä oli meidän. Kiitos. Kiitos. Kokeilla. No niin, mutta olisiko kysymyksiä, huomioita tähän esitykseen? Tuossa oli, yksi oli semmoinen jännä, kun tuolla sanottiin tässä näin, että siinä nuorten kyselyssä, että olisi joku kiva paikka, mihin voisi mopolla mennä makkaraa paistamaan, niin tuntui kyllä tosi tutulta, että meilläkin pyörii siinä pihassa varmaan 5-6 nuorta ja aina ne välillä mopolla johonkin päräyttää ja haisee sitten savulta, kun tulee pois. Että varmaan juuri tätä samaa asiaa. Mutta miten tuossa oli siitä esimerkiksi, että jossakin kohtaa sanottiin, että pitäisi kohdata perheet ilman ennakkoluuloja. Ja se sama asia tuli aamullakin, kun puhuttiin, että joku sanoi, että oppilas oli sanonut koulussa, että opettaja vähän niin kuin asettaa johonkin lokeroon. Että mitenkä te olette siellä yliopistossa opiskelleet ja koulutatte varmaan, ainakin Lauri kouluttaa seuraavia ammattilaisia, niin mitenkä, pystyykö siellä jotenkin näihin ennakkoluuloihin vaikuttaa, ettei niin kuin liikaa fiksaatuisi opinnoissa joku kaava, että näin se menee? Täytyy kyllä sanoa, että todella vaikea kysymys, että miten tätä lähtee niin kuin ratkaisemaan, että nyt osaan ainoastaan oikeastaan ajatella vaan tämän aineiston kautta, että se tuli todella niin kuin voimakkaasti. Se oli niin kuin isoin teema, kun teemoteltiin tätä laadullista aineistoa sillä vanhempien puolella, että sille on tarvetta. Joo. Jotenkin ehkä se viestii siitä, että on vahva tarve siihen, että ainakin tulee kuulluksi ja kokee tulleensa ymmärretyksi. Joo. Ja tätä viestiä varmaan on syytä sitten viedä tuleville ammattilaisille. Kyllä. Onko täällä ketään mistä ammattikorkeakoulusta tai muista, että oletteko kouluttamassa ammattilaisia? Joo. Olepa hyvä. Terhi Toikkanen Valterista. Huomenta, Terhi Toikkanen Valterista. Täydennyskoulutuksen saralla toimitaan, ei perus ammattiin valmistavissa opinnoissa, mutta täytyy sanoa, että toi oli musta jotenkin liikuttava toi, miten opettajat oli niin tärkeitä. Et ehkä ajattelen, että siellä opettajan koulutuksessa ja myös täydennyskoulutuksessa meidän on syytä niin kuin korostaa sitä niille ammattilaisille, että ymmärretäänkö me sitä, että kuinka tärkeitä ollaan. Että se niin kuin lisää semmoista vastuullisuutta ehkä siihen. Me puhuttiin koulun aikuisista, että siinä kyselyssä, että nuoret saa itse niin kuin ajatella sitä, että ketä he sillä tarkoitti, mutta koulun aikuisista yleisesti. Joo, ja siinähän tuli tuo nuorisotyö aika vahvasti esille, että tässä LAPE-kehittämisessä joku vähän moitiskelikin, että nuorisotyötä ei ole ollut tarpeeksi, mutta jatkossa täytyy sitten huomioida. Joo. Kiitos. Moona Taipale, muutosagentti tuolta Etelä-Karjalasta. Oli tarkoitus sanoa toinen asia, mutta sanon nyt ensin sen, että meillä on tässä meidän LAPEssa ollut sellainen pilotti, että nimenomaan tähän nuorisotyöhön liittyen, että kaikkiin Lappeenrannan yläkouluihin palkattiin koulunuorisotyöntekijä. Ja siitä on niin hyviä kokemuksia, että kaupunki nyt jatkaa sitten sitä toimintaa strategiarahalla, että se on nähty tärkeäksi. Mutta se, mitä alun perin nostin tässä kättä, oli se, että
että meillä on oikeastaan noussut tässä LAPE-aikana semmoinen pilotti, joka ei alun perin ollut suunnitelmissakaan, että Saimaan ammattikorkeakoulun kanssa, että siellä kouluttaa sosionomeja ja osa heistä erikoistuu lastensuojeluun, niin siinä yhteydessä sitten meillä LAPE-kaudella perustetut nuoret kehittäjät, lastensuojelun kokemusasiantuntijat ovat olleet sitten mukana siellä kouluttamassa näitä tulevia ammattilaisia ja siitä on todella hyvää palautetta ja toivotaan, että sitä voidaan jatkaa. Tiina Vormisto Etelä-Karjalasta myös ja tähän kun sanoit, että missä vaiheessa monitoimijainen yhteistyö opetellaan tai missä sitä voisi opetella jo. Ja olen kouluttanut vuosien, useamman vuoden ajan nyt satoja ammattilaisia meidän alueella, niin varhaiskasvatuksen koulun henkilöstöä kuin meidän sosiaaliperhepalveluiden henkilöstöä, nimenomaan siis yhteistyöhön ja ihan näihin kokouskäytäntöihin, eilen siitä jo vähän mainitsinkin. Ja se, kysyn aina, kun aloitan tämän koulutuksen, että kuinka moni on saanut jossain kohdassa omaa peruskoulutustaan tai työuransa aikana minkäänlaista koulutusta liittyen ihan kokouskäytäntöihin. Tai miten, niin kuin, miten me kutsutaan, miten me ollaan, miten me niin kuin, tyylikkäästi hoidetaan näitä asioita näissä kokouksissa. Ja se on kylmäävä joka kerta se tulos siitä, että se on niin kuin siitä 20 ehkä 1 tai 2. Ihmiset, kenellä on vahva järjestötausta, osaa tämän hyvin, mun mielestä myös. Tietyllä tavalla siellä on tietyt rakenteet kokouksissa, mutta tietenkin sitä kuulluksi tuleminen on aivan oleellinen osa sitä. Mutta mietin tätä, että tässä meillä on sellainen yhteinen iso kouluttautumis niin kuin, ja kouluttamisen haaste, että kuinka näitä asioita voisi jo siellä peruskoulutuksessa sitten opiskelijoiden kanssa. Mielelläni tulen yhteistyöhön tällä tiimoilla. Niin, siinä oli hyvä kokouskäytännöt. No ainakin ne, jotka siellä nuorisovaltuustossa on, niin nehän varmaan oppii. Joo, kiitoksia paljon teille. Ja, mun täytyy paljastaa nyt semmoinen, oliko vielä joku kysymys? Miten Saara, sulla oli jotain 20 minuuttia, otetaanko vielä tämä niin, kysymys? Niin. Joo, otetaan, jos ei ole pitkä. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Ei niinkään tähän koulutukseen ehkä liittyvä kysymys, mutta terveisiä Etelä-Pohjanmaalta. Mä oon Pohjanmaan maakuntien sosiaalialan osaamiskeskuksesta ja meillä on SEAMKin kanssa tämmöinen yhteinen muutoksen tukifoorumi, eli lapsilähtöisyyttä ja tietoperustaisuutta jengataan meidän kehittäjäverkoston kanssa. Ja meillä on tulossa tämmöinen opas ammattilaisille, toimijoille, päätöksentekijöille. Yritetään koota tässä paraikaa, että me lähestytään aika niin kuin pragmaattisesti, että mitä se siellä arjessa on, nämä osallisuuden kysymykset, kokemustieto, miten saataisiin näitä siihen kiireiseen, hektiseen työarkeen eri tahoilla mahdutettua, että semmoista kokoillaan parhaillaan. Joo, jos sä, Saarahan voi lähteä jo suuntautumaan tuonne pömpeliin, niin sitten Jaana sillä aikaa kysyy. Joo, kiitos. Tosi hyvä tämä puheenvuoro. Ihan lyhyesti sen ajattelin kommentoida, että kun olen kouluttanut pitkää kuntien eri toimijoita, niin se on jotenkin mielenkiintoista, miten meihin on iskostunut semmoinen, ja toki se on varmaan niin kuin työn suoja, tuomaan suojakin, että me hyvin pienistä yksittäisistä asioista niin lähdetään luokittelemaan niitä perheitä, ja meillä on se mielikuva niistä sen taustan perusteella tai sillä ennakkotiedolla. Ja mä ajattelin, että se on aika iso jarru siihen, että sitten kun se ihminen istuu meitä vastapäätä, niin me tiedetään jotain päihdeongelmaa ja silloin se luokittelu on valmis. Mä ajattelin, että siinä on niin kuin iso kehittämisen ja kouluttamisen paikka. Joo, no niin. Kiitoksia paljon.